Huomenta, rakas. 112. 113. Mä ja Aimo ollaan ihan tavallinen nuori pari. Me eletään ihan tavallista elämää. Miksi ja Faija? Miten te olette tossa kunnossa tähän aikaan? Me säästetään rahaa omaan kämppään. Mut se ei oo ihan niin yksinkertaista. Onpas hirveä elämä. Varsinkin jos toinen haluaakin jotain muuta. Mitä sä olet vailla? Niin kuin vaikka olla robotti. Mitä sä oot tehnyt? Haluatkin tää mussukoille vahvistusta? Noin on muutakin kuin metallia. Siihen voimaan jää koukkuun. Semmoista se on pitkässä parisuhteessa. Rakkaudesta katoaa mysteeri. Mutta musta tuntuu, että me ollaan ihan eri planeetoilta. Toi on eri planeetalta. Ei Aimo. Tässä on äänen toistokin.